Mitä on toivo? Tahdon toivottaa sinut tervetulleeksi Toivo-seminaariin ja sen YouTube-kanavalle. Olen väitöskirjatutkija Helsingin yliopistossa ja tutkin tätä aihetta, toivoa, joka on itselleni myös henkilökohtaisesti tärkeä. Nimeni on Petri Tikka. Toivo-seminaari liittyy isäni Kari Tikan säveltämään ja kirjoittamaan oopperaan Rakkaus on väkevä kuin kuolema. Myös oopperan aihe kytkeytyy toivoon. Itse oopperan sanoin, rakkauden nuoli sattuu, kaikki kielet laulavat. Vapauden voima tarttuu, kaikki kielet laulavat. Monen toivo kuitenkin siirtyi tai jopa peruuntui keväällä 2020 koronan takia. Silloin myös tämän toivoseminaarin sekä oopperan piti alun perin toteutua. Edelleen toivo on koetuksella. Puhumme kuitenkin seminaarissa sellaisesta käsityksestä, jonka mukaan on olemassa toivoa, jota ei voi koskaan peruuttaa kenenkään ihmisen kohdalla. Toivo on osa ihmisen yleistä kokemusta. Vähintään toivotaan, että jaksaisi toivoa. Usein pidämme toivoa toiveena, välttämättä epävarmana. Toisinkin voi nähdä. Kristillisessä perinteessä toivo käsitetään lujana ja valtavana. Ankkuri, painava ja kiinni pitävä, on toivon symboli. Kaikki kääntyy hyväksi. Kaikki kääntyy hyväksi. Tällaisen ajatuksen koki monen rakastama, mutta mustan surman maailmassa elänyt keskiaikainen ankkoriitti, eli erakko. Hänen nimensä oli Juliana Norwichlainen. Kaikki kääntyy hyväksi, näin hän koki. Mystikön kokemukset Jumalan rakkaudesta edustavat monien tutkijoiden mukaan ajatusta siitä, että lopulta kaikki ihmiset pelastuvat Kristuksen tähden. Pelastus tarkoittaa kristillisesti sitä, että ihmisen suhde Jumalaan ja lähimmäisiin paranee. Entä jos näin käy kaikkien kohdalla, sellaistenkin, joita pidetään mahdottomina tapauksina? Kiistellyn, mutta aikanaan arvostetun hahmon, varhaiskirkon ajattelijan Origeneen mukaan kukaan ei ole parantumaton tapaus Kristukselle, suurelle parantajalle. Tässä Origenes tietoisesti eroaa Platonista ja kreikkalaisesta filosofiasta, jossa uskottiin parantumattomiin tapauksiin. Seminaarissa puhuu monta tällaisen toivon tunnetuinta tutkijaa. Muun muassa englantilainen raamatun tutkija Robin Parry. Hän selittää ytimekkäästi, mihin perustuu käsittelemämme käsitys toivosta. Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä. Hän tahtoo pelastaa kaikki ihmiset. Hän lähetti Kristuksen lunastaakseen kaikki ihmiset. Ja Jumala saavuttaa kerran tavoitteensa. Tähän tällaiseen toiveikkaaseen tapaan ajatteli seminaarimme pääpuhujan Ilaria Ramellin mukaan jo Raamatun Paavali. Samanlainen näkemys oli varhaiskirkon ehkä arvostetuimmalla opettajalla Gregorius Nyssalaisella ja hänen sisarellaan Makriinalla, joka opetti veljeään. Toivo-seminaari järjestetään perjantaina ja lauantaina 9.10. lokakuuta 2020 sekä netissä että Aleksanterin teatterissa Helsingissä. Laitamme kuitenkin tänne lisävideoita sekä ennen seminaaria ja sen jälkeen. Löydät seminaarin ohjelman ja lisää tietoa osoitteessa toivohope.blogspot.com. Videoista voi tykätä, niitä voi jakaa. Kanavan voi tilata, niin pysyy kärryillä. Rauhaa.